Tösös. Kiikutin ihteni ja nuo liikkeeni tänne Martin Selekosille. Joo. Uusintaottelun maku on vahvasti läsnä. Itsenäisyyspäivän kuppeessa käytiin se yhden tahvetin kanssa täällä resuamassa, mutta kun oli sinne 80 senttiä puuteria, niin jäi lyhyeksi katsantokanta tältä alueelta silloin. Katsotaan miten nyt käy. Kauan kuuma täällä erämässä. Se on ränttilä nyt kovalla päällä. Nyt on homma, jos meinaatte, jos nyt meinaatte tulla, niin nyt on, teillä on talakot siinä sitten. Ei kannata. Se on kelin puolesta taas semmoista sellofaanin repiimistä elämän herkkukorista. Niin se on. Hehe. This is where the erotic happens. Nyt ei saa lähtemään makuupussin vetoketjuun edes valvosalla ja selvinpäin. Voi perkele, nää on yksi. Ennen vanhaan karkkipussit oli pieniä. Tai en paljon persvaa vinkkeliin. Reipas 10 tuntia porslajoutusta. Semmonen ol Haatajanlampi. Lähetään sutkiin. Tuli äsken vastaan 2 semmoista herttaista rouvaa tuossa. Vanhempata rouvaa. Sain niiltä pääsiäismunaa. Ahneuksissani vaan kehitin sen kituusi ennen dokumentaatiota. Se ei tämä Martti oo, kun vietää se oloinen kaveri. Tuolla on tuommoista. Tuolla on tuommoista. Ja täällä on nälkä ja hiki. Kuusi ja mäntykovi läheisissä väleissä. No mitäpä sitä aina kilpailemaan. Voi sitä kasvaa yhdessäkin. Siitä taas ihmiskunnalle vähän mallia. Harvoin näkee, että koivukin kasvattaa turki itselleen. Onpa hieno kömmänä. On. Tuommoinen mökkitölli. Niin. Vau. Ihanaa. Ihanaa.
Tämä on ihanaa. Ahkiohiihto on outo laji. Jaksaako se repiä tuon pulukallisen ruokaa mukana? On revittävä pulukallinen ruokaa mukana. Läksin vielä tuolta Teerilammelta nykimään tuonne Lintulampea kohti, kun vaikutti siltä, että tämmönen kelheikan jälki saattais mennä perkele sinne asti, niin käästässä mennessä. Kun kellokaan ei vielä paljon mitään, olisiko puolta 5 taikka jotta. Sehän olisi mennyt muuten ihan juomiseksi tuolla, jos siihen olisi jäänyt. Ei tuosta enää arvaa yli mennä. Yli kuitenkin pitäisi jostakin päästä. Menisikö se kelekka? En tiedä. En tiedä, kunhan kahtoo. En ui. No siellä olikin tuvan puolella 2 pilikkipoikaa. Niin minä laitoin omaan pienen kömmänän tähän järven rantaan, niin saavat pojat sitten nukuttua minun kuorsaukselta, jos varsinkin vielä yhden tömpsynkin ottaa, niin eihän sitä meteliä kuuntele pirukaa. Joo, pyssyy sopuu täällä Martin selekosilla. Joskus sitä on tullut ihmeteltyä, kun se on aina niin nälkä tämmöisissä reissuissa. Siellähän taas joku soppakin. Siellä taas kiehuu soppa. Joo. Niin lykkäsin sitten vitsi niekkana kurillani aamulla semmosen helvetin mittarin tuon varteen. Joo. No kyllähän se rupesi nyt selviämään se asia, että miten se on aina niin nälkä. Mokomastakin pienestä pyyhkäisystä. Sitten vielä tämän päivän mittelyt tuon YKK-vetoketjun kanssa. Klassiset 10 tuntia. Tuli mustaan puuroni kuitenkin tänne tuppa. Erikoisen näköinen on tuo. En tunne mahu mikään polttopuun. Eihän ne on noita saanut pojat poltettua, en tiedä. Kovin on sinistä täällä. Joo. Ei varraa hirret hirveästi lämpöä selvästikään. Varsinkin kun ne on hirretkin tuolla metässä vielä. Joo. Täällä taas mitään nähtävää on, mutta aika kommetta tällä silti vaan jotenkin on. Ja jos jotenkin oikein tulee maisema ähky, niin sittenhän voi tuijottaa tietenkin tätä hommaa. Tämähän on aina hyvä ja luotettava. Täällä on ihan paskan keli. Tulin takaa sitten ne hieno vesikourun kämppä. Jos nyt ainakin pupeltas taas jotain, kun se on taas niin helvetin monen nälkä. Onko se sitä höpötitiä? Ollut alakuvikosta tuo selkähet helvetin kippe. Kävin siinä ensin poppatohtorilla ja sitten kävin ihan NS oikealla tohtorilla ja piikit kannikoihin ja kyllä se siitä sitten asettui se homma. No niin eivät kuitenkaan antaneet niitä piikkejä siltä mukaan. Ne olisi helvetin hyviä tämmöisellä reissulla olla mukana, kun joo, tuikkais kippeeseen, niin ruppeis homma helpottuu, mutta minä otin sitten mukaan tämmösen hätävaralaitteen, tämmösen Nokian puhelimen. No ensinnäkin nämä on melko vitsikkään kokoisia nämä puhelimet, näin niin kuin nykyaikana, kun näitä tuijottelee.
Niin arveli, että jos sitä nyt nykähtää johonkin ja tästä älylaitteesta loppuu tämä virta yhtä nopeasti kuin miehestä sitten loppuisi se virta, jos se tilanne olisi semmonen, niin sitten otin tuommoisen, niin sitten voisi johonkin soittaa ainakin, jos nyt ei, että tulkaa hakemaan, niin ainakin että näkemiin. On niin hyvän näköistä ahkion revintä risukkoa, että sinne minä lähden. Juu vain. Kerrostalo. Voi veljekset ja ilvekset. Niin se pulleron vaan kanto tuommoinen mokomakin töyräs tossa. Ihan hyvä. Tuostahan saisi teoriassa helposti vettä. Mutta vain teoriassa. Helposti. Poikainen on osannut valmistaa oikein harvinaisen paskanmakuisen ruuan tälle päivälle. On partasta porukka. Hiljasta ois, jos pitäis tuon turpansa kiinni. Reijo se on lähtenyt pilikille suolle ja unohtanut kairasakin tuo. Voi vääntähän sitä ukkoa. Tulin pahan takaisin tänne. Tää oli jotenkin niin kaunis paikka, että vielä vähän miettii, että suksinko vielä tästä sen 7 kilsaa, 8 kilsaa tonne autolle yöksi vai nukkusko tuossa, en tiedä. Täytyy vähän aikaa tuumata rauhassa. Vanhan miehen pitää rauhassa saada tuumata. Tai jäädä pöristelemään tuota mopoa niin tähän laavulle täksi illaksi vielä, kun on niin pirun kommea tuo keliikin. Siinä on tietenkin sitten sekin, että kun huomenna on ihan paskakeli. Helvetisti ensin tulee lunta ja sitten se muuttuu vedeksi. Et sillä tavalla viksumpi varmaan hiihtelisi tänään sinne autolle, mutta kun ei se ole aina niin yksinkertaista. Kertaalleen purin tuon polukan tuohon laavuun ja nyt pakkasin se uudestaan. Tulin kuitenkin siihen tulokseen, että näytään lähteä autoon yöksi. Niin härski tuo keli huomenna, että eikö sitä melkein mieluummin kuitenkin sitten hiihtele tässä tämmöisessä säässä tänne. Saa nähdä. Paukut saattaa vähän loppua kesken, mutta katsotaan kuinka ukon käy. Ikään kuin päivän päätteeksi vielä kun muuttaa nuo suunnitelmat ja lähtee vielä rusauttaan tuommoisen 7-8 kilsaa siihen päälle, niin kyllä se vaan johonkin ottaa. Mutta on kyllä sen verran kommeta, että ottakoot saatana. Minulla on tämmönen peltitelttakin. Joo. Tuommoinen ilmastointijärjestelmä. Joo, kaksisuuntainen ilmastointijärjestelmä. Eteinen. Makuuhuone. Kaivo. Keskuslämmitys. Vaatekaappi. Tekninen tila. Joo. Jääkaappi. Sitten on kuivausteline tai rumpu. Ja sitten on baarikaappikin vielä löytyy. Tämmöstä. Martin silläkö se lunasti kommesti. Tai raivata vielä vähän tuonne baarikaappiin tilaa. Ja tässä on 10 tunnin torkut ja
turauttaa sitten tuville vuolleksi uusia visioita. Ei muuta kuin halipat suipat.